No mites? Emilio! Mites meni pelit, Jason? Mä hävisin. Okei, mutta ei se vielä riitä. Mä hävisin. Mut? Silti. Mut toi moi! Oi, podi! Mitäs Janne, mitäs sul meni? Mitä? Mitäs meni pelit? Mulla meni hyvin, mä oon paras. Oho. Ai entäs Patric? Mistä näkee jutun? Miten pelit meni? Täältä tulee Pekka voi kertoa, mitäs meni Jannen peli oikeesti? Ai se hyvin meni.